Ja suoraan lähetys taas. Tämä on sarja 2. Pietarin Tähtönen. Tähtien tähti. Henna Kaalinainen. Musi pusi minun raksuni. Tiedättekö mitä? Tälle Tähtöselle sattui pieni vahinko. Haluatko kertoa, minkälainen vahinko sinulle on käynyt? Antti Pasko tonne. No niin, nyt mun piikkiin laitetaan. Okei, mulle tuli hätä. Mutta tiedättekö, silloin kun on hätä, niin ei kato paikkaa, minne sitä torttua väännetään. Mutta tortut on niin makoisat, että mun on pakko esitellä teille. Tässä on Nevajoki, tämä kaunis Nevajoki, jossa yleensä romanttisesti matkustetaan ja pussaillaan. Mutta me minun rakkaani kanssa päädyttiin tortut tähän näin. Siis minä, okei, pistetään nyt mun pikki. Nämä tortut ovat aika jykevää tavaraa, vittu. Mulla tuli vähän hätää, olin vähän syönyt shashlikkia täällä näin. Jotenkaan ei sen kummemmin. Mä pyydän anteeksi, jos joku tulee turisti ja pahoittaa mielen tästä näin, mutta hädälle ei voi yhtään mitään. Mutta sarja jatkuu. Nähkäämme vähän myöhemmin. Tosi kivaa vappua teille kaikille. Heippa tiralla, sano Mursukka. Moi. Moi moi.